Mielenkiintoinen aihe. Mikä on positiivinen ajattelu? Mikä on uusi ajattelu Jeesuksessa Kristuksessa? Positiivinen ajattelu. Tämä on tahdon aktiivinen ja määrätietoinen toiminta. Tahdomme päätös. Ajattelen näin. Parasta on vielä edessä. Olin syntynyt elämää ja kaunista elämää varten. Tämä on aktiivista nautintoa mielesi positiivisilla ajatuksilla. Esimerkiksi vahva ajattelu ja vahva lausunto. Parasta on vielä edessä. Mitä tekee tällainen ajattelu? Tällainen ajattelu kutsuu oman elämään sitä hyvä tahto, joka Jumala oli valmistanut juuri meille. Parasta on vielä edessä ja nykypäivänä me nautimme jokaisesta hetkestäsi ja odotamme hyvää oman elämän parasta. Uusi ajattelu Jeesuksessa Kristuksessa. Uusi ajattelu, uusi elämä. Uusi ajattelu on mielinen aktiivinen istuttaminen Jumalan sana. Tämä on sielumme päätös. Ajattelen kuten sanasi sanoo. Ja sana sanoo, Jeesus Kristus, sinä tulit juuri meidän varten, että meillä olisi jo elämä ja yltäkylläinen elämä. Tämä ajattelutulos, uusi käyttäytyminen, Jeesuksen Kristuksen luonne, Jeesuksen Kristuksen käyttäytyminen, Jumalan täydellinen järjestys, ensiksi uudisti syntyminen, Jumalan sanasta ja pyhästä hengestä, toinen oikeat sanat, kolmas oikea ajattelu ja tulos, oikeat teot, oikea käyttäytyminen.